Moi kaikki ja tervetuloa takaisin mun kanavalle. Tänään mä oon Villen kanssa, Ville on mun kaveri. Yes. Ollaan Ville Ferrarin kanssa liikenteessä. Tarkoitus on kuvaa Ville Fefe. Mä en oo ikinä ennen ajanut Ferraria, mä oon kyllä ollut Ferrarin kyydissä, mutta en oo ikinä ajanut yhtäkään. Ja ilmeisesti tänään päästään sitten Ferrarin rattiin. Ei mitään, katsotaan mitä tästä tulee ja lähdetään vähän katsoa miltä tuntuu ajaa Ferrari. Noniin. Mutta ehkä tää on ihan hyvä, että mä oon aika kyydissä vähän aikaa. Joo. Eiks niin? Vähän sai sellaista fiilistä, että miten tää homma toimii. Itse asiassa kun mä ajoin sun perässä äsken, niin tietysti en mä oleta, että tää mikään kauhean pehmeä auto on, mutta musta tuntuu, että mä ajoin noihin töyssyihin ja noihin vähän hiljempaa kuin sä tuolla apartilla. Joo, siis tää on yllättävän pehmeä verrattuna moniin muihin. Tästä kupea-versiokin on kovempi jo. Joo. Joelin kupeeta kun ajelin, niin yllätyin miten paljon kovempi se on. Et se katto jäykistää sen verran paljon. Kyllä. Vaikka siinä oli sama alusta, mutta tuntuu kuitenkin kovemmalle. Verrattuna 430 tää puskuri ei myöskään ihan niin matalalla, että töyssyihinkin pystyy ajaa, ei nyt kovaa, mutta ei tarvi niinku pysähtyä paikalle ja ruveta kiemurtelemaan, vaan ihan suoraan voi vetää töyssyjen yli. Koska viimeksi kun me oltiin siinä missä me nähtiin siinä sun kämpi, oliko se sun kämpäneessä vai jossain siinä viimeksi kun oltiin, niin kato kun sä ajoit sinne autotalliin, sä vetäsit siitä Rotvallin yli silleen aika ei nyt lujaa, mut silleen mä ajattelin, että hitto tuolla apartilla kun olisin vetänyt tosta, niin ois mennyt auto varmaan. No mä olen muutaman kerran silloin 4-5 vuotta sitten kun ostin tän, niin ikään kuin raapassut sen ja tiedän, että millaisessa vauhdissa ja miten jyrkkää raapasee. Ja se ei raapasu sitä näkyvää osaa, vaan se on sillä tavalla kaareutuu se keula ylöspäin pikkuhiljaa, niin se ensimmäisen kerran raapasee sieltä niin kuin maalin alta pohjasta. Joo. Jos ei nyt ihan hullun korkeaseen töyssyyn mene. En ole niin hirveästi varunut ja tiedän, osaan katsoa, että millaista vauhtia voi millaisestakin töyssystä tällä ajaa, kun on tottunut. Kyllä se tottuu, joo. Milloin sä oot ostanut? Mä ostin tän 2014 helmikuun viimeinen päivä. Ja maaliskuun ensimmäinen oli jo sulat kelit, niin lähdin ajaa sinä vuonna heti maaliskuun ensimmäisestä lähtien. Joo. 5 vuotta? Jolloin toi talvirengaspakko loppui just. Joo. 5 vuotta ollut 5 vuotta, joo. Mä oon 60 tonnia ajanut tällä 5 vuodessa, mikä on aika paljon harrastaja-autolle. Mut sä ajat täällä paljon, koska aina kun on Helsingissä paljon, joo. Mä oon käynyt kahdesti siellä Le Mans Classic-tapahtumassa Ranskassa, niin sillä reissulla tulee 4 tonnia aina. Viime kesänä käytiin viimeksi. Se on 2 vuoden välein. Niin. Minkäs vuoden auto tää on? Tää on 2002 tullut tehtaalta ulos, mutta Modenahan esiteltiin 99. 99 joo, mä muistankin. Spideri tuliko sitten vuoden vai 2 perästä. Tää on 2002 tullut tehtaalta. Ja jos joku ei tiedä, niin Spider on aina Ferrari Sabo. Joo, kyllä. 2002 tullut, niin eli ikä on nyt jo 17 vuotta kyllä, pitkälti. Ei oo mikään ihan uusi auto. Joo, ei kyllä sen itse asiassa huomaa jo aika hyvin kun vertaa uudempiin, niin tässä on yksinkertainen kytkin ja uudemmissa kaksoiskytkin autoissa tietysti se vaihtaminen menee nopeasti ja sulavasti. Tässä huomaa, että nykäisee vähän kun vaihtaa ja paikalta kun lähtee kiihdyttämään nopeasti, niin ykkösvaihteen kytkeytyminen saattaa välillä irrottaa, sit se ottaa uudestaan kiinni ja sit vasta mennään, mutta radallakin ajaessa niin 2, 3, 4 välillä ylös ja alas niin vaihtaa tosi nätisti ja nopeasti kuitenkin. Joo. Ja tavallaan se pieni potku, mikä tän primitiivisemman vaihteiston ja kytkimen kanssa tulee, niin on oikeastaan aika hauska. Joo, mä oon ihan samaa mieltä, koska nykyään aika helposti kun kaikissa on just uudemmissa superautoissa tuplakytkiä ja niin edelleen. Joo. Niin heti jos on vähän tämmönen antiikkisempi systeemi, niin porukka vähän valittaa, mutta sitten taas ne uudet on silleen, että kun sä vaihdat, niin sä et edes huomaa. Niin, että vaihe vaihtuu melkein. Tässä on oma fiiliksensä, että kyllä mä oon 458, mulla on ollut 4 kertaa vuorokauden verran vuokralla 350 kilsan rajoilla ja oon aina ihan siihen rajaan asti ajanut ne, niin on tullut reilusti yli 1000 kilsaa ajettua 458 ja onhan se tosi hieno se vaihteisto ja oon miettinyt, että olisi siisti homma 458, mutta sitten sen jälkeen, 458 jälkeen kun hyppää 360 rattiin, niin tässä on se oma tuttu tunnelma, että luulen, että mä en ikinä pysty tästä luopumaan kuitenkaan, vaikka tulisi ostettua sitten 458 vielä jossain välissä.
en mä tiedä, onko tää ilmastonmuutoshomma vai mikä, mutta ennen tuli pelkkää peukkuu, nyt tulee keskariinkin niinku ihan yhtä paljon peukkuu. Okei. Tai onko sitä äänekkäämpi putkisto, en mä tiedä. Joo. Eli Ville on vaihtanut putket tähän autoon tosiaan Joo, muuta 3 vai 4 kertaa. Silloin mä ostin tän, tässä oli vakioputkisto ja kaverilla Joelilla oli kupeessa tubiputkisto ja puhevat soundit ja halusin testaa kans itse sitten virittää vähän äänimaailmaa ja tilattiin sitten Tubi Loud-putkisto ja Raikulla oli kans? Joo, siis se on se mun vanha Tubi Loud. Eli mulla ei se ollut kuin viikon kiinni, sit mä totesin, että joka ajopäivän jälkeen korvat soi yhtä nuottia, niin se ei voi olla tehdä kauhean hyvää. Joo. Kupeessa se olisi mennyt, katto kiinni se oli ihan ok, mutta Spiderissa katto auki, se on todella kova se meteli. Joo. Yli tunnin, jos oot semmosessa yli 90 desibelin metelissäkin, niin siinä alkaa korvat jo väsymään. Joo. No, mä vaihdoin sitten takaisin normiputkiston, mutta 90 tonnin kohdalla vanhan putkiston äänenpaimentimesta rupes purut tulee ulos ja se tuli tiensä päähän ja sit sattui oleen kaverin pajalla Capriston Stage 3 putkisto ja olisi kuitenkin kestänyt se originaaliputkiston löytäminen jonkun aikaa tai tilaaminen, niin mä vaihdoin sen Stage 3 siihen ja se oli ihan mielettömän äänekäs myöskin. Se ei ollut tavallaan ihan yhtä semmonen niinku korviin raastava kuin se Tubin Laudi, mutta se on ujeltava, tosi makea putkisto ja sekin sit katto auki, niin yhden kesän jälkeen rupes kyllästyttää sen verran, että nyt mulla on se Stage 1 tässä, mikä on oikeastaan aika sopiva. Eli Capristo edelleen, mutta vähän Capristo edelleen Stage 1, se on vähän miedompi ja sopii Spideriin erinomaisesti. En suosittele sitä Stage 3 Spideriin kellekään, ellei oo tosi paksukorvainen kaveri. Se normiputkisto sounda on myös aika erilaiselle. Siinä on itse asiassa tosi hyvä ääni normiputkistossa. Joo, mä en tiedä, kun näitä 360 on Suomessa semi paljon. Joo. Ja aina kun näkee, niin musta tuntuu, että jokaisessa on vähän eri äänet. No melkein kaikki on 360 vaihtanut. Varsinkin kupeessa se normiputkisto on niin mieto. Kyllä, että mä en niinku ihan varma, että voinko mä kuulua edes niinku... Joo, mut Spiderissa se soundaa kattoonkin tosi hyvälle se normiputkisto. No nyt tullaan tunneliin. Ykkösellä 60, ei menty ylinopeutta. Kyllä se lähteekin ihan hyvin. Mitä tää muuten 0-100? 4,6 sekkaa speksin mukaan, mutta tietysti tässä vähän joutuu vanhassa autossa säästelee kytkintä, niin en tiedä mikä on sit todellisuudessa, mutta speksin mukaan 4,6 sekkaa 0-100. Mut kyllä parhaimmillaan silti mun mielestä on nimenomaan radalla, kun pitelee kiekat jossain 5 tonnin ja 7 tonnin välillä ja vaihtelee 2 ja 3 välillä, 3 ja 4 välillä, niin soundit on hyvät ja auto reagoi nopeasti ja keskimoottorinen keskellä paino, niin menee kyllä kulmat todella nätisti. Mä en ole ikinä edes ollut Ferrari, ei kun oon ollut Ferrari kyydissä itse asiassa joo. Mä oon ollut Pärnussa on se moottorirata, niin oli Scuderia kyydissä. Se oli aika nättiä. Joo, kyllä. Mut tällainen ei oo niinku tullut kruisailtua kyllä ikinä Ferrarilla. Joo. Mitä nyt tehdään. En mä siis niinku useasti kuulen, että porukka on silleen, että no eihän näillä voi ajaa missään. Se on ihan, mun mielestä se on aika höpö juttu. On. Joo. Ei tää nyt mitenkään siis, eihän tätä voi verrata mukavuudeltaan mihinkään johonkin S-Mersuun ehkä. Ei, mutta se on niin eri juttu, niin, että tavallaan tässä on kiva se, että tärisee ja tunnet niin, ja kuulet äänet ja eikä mulla ei kallistele kulmissa ja sehän niinku tekee sen ajofiiliksen tähän. Niin just, ja just se, että ei tää niinku ole mitenkään epämukava kuitenkaan. Ei. Ihan hyvin voi ajaa. Joo. Sulla on ollut tää pitkä aika nyt tää auto. Joo. Ja ei tää ylläpitää varmasti ihan halpaa, mutta kun jengi myöskin aika usein puhuu, että se on niinku käytännössä hemmetin kallista pitää. Onko se niinku, miten kallista on ollut? Vuositasolla vaikka? No ei mitenkään hemmetin kallista. Et sanotaan normaalivuotena, niin ehkä tonnilla pärjää normivuotena. Mut sit kun sattuu semmonen vuosi, että huoltokustannuksissa, mut sit kun tulee semmonen vuosi, että tarvii kytkin vaihtaa, niin sehän on listahinta tietysti 5-6 tonnia. Mä oon 2 vaihattanut kytkimen tähän jo sen 60 tonnia aikana. Jos ajelis pelkästään nätisti, niin sillä vois varmaan ajaa joku 90-100 tonniakin yhdellä kytkimellä, mutta sit jos käy radalla tai paljon kaupunkiajoa rämpää vähän menevään myöskin, niin kyllä tässä S1-vaihteistossa ainakin niin kytkin kuluu 30 tonnissa aika lailla.
normihuolto, öljynvaihdot, filterit ja niin, nesteet ja perushuolto, niin se on niin, listahinta on tonnin pintaa, mutta sitten taas jos on joku luottomekaanikko, joka pystyy sen tekemään, niin kyllä siitä niinku edullisemminkin selvii. Eli hyvä vuosi, niin tonni. Joo, se kannattaa varaa. Et sit se on kurjaa, jos ikään kuin ei ole huoltorahaa varaa ja auto on sitten koko kesän jossain pajalla tai venaamassa huoltoa. Et kyllä siihen kannattaa sen verran varautua, että pystyy sit pitää ajossa sen. Sanotaan maratoni tänään. Oho, pitäisikö mennä toista kautta? Joo, mites sitten no vakuutuksia noihin nyt vaikuttaa aika monia asioita. Joo, kuitenkin. siis niissä on uskomattomia eroja. Joo. Niin silloin kun mä ekan kerran vakuutin tän omiin nimiin, niin en ollut oikein ehtinyt vielä kilpailuttaa. Mä nyt vaattelin, että mulla oli muuten yhteen luottopaikkaa, yhtiön keskitettynä kaikki vakuutukset. Mä otin sieltä sitten listahintaan vakuutuksen tänne ja se oli 4 tonnia vuodessa se ensimmäinen vakuutus, mikä mulla oli tälle. Mutta aika äkkiä mä hippasin, kun mä tutustuin muihin omistajiin, että ei siitä tarvi niin paljon maksaa. Ja no joo, 4 tonnia. Tonni 650 oli sitten seuraava vakuutuksen hinta ja mä ihan muutaman kuukauden päästä vaihdoin saman tien sen vakuutuksen toisaalle. Ja myöskin siinä ekas vakuutusyhtiössä oma vastuu oli 2,5 tonnia, jos itse kolauttaa, 5 tonnia, jos kaveri kolauttaa. Ja sitten tässä toisessa yhtiössä, mihin mä vaihdoin, niin 250 oma vastuu, jos minä kolautan ja ihan sama hinta, jos kaveri kolauttaa. Joo. Todella iso ero. Joo, se vaan menee vakuutusyhtiöillä jotenkin niiden vahinkotilastojen mukaan ja niillä on firmakohtaiset tilastot, miten niillä kilvissä olleissa autoissa on niitä korvauksia jouduttu maksamaan. Kannattaa todella kilpailuttaa vakuutus kyllä erikoisemmassa autossa. Eli nyt tällä hetkellä se on semmoista Tonni 600 vuodessa ja se on mun mielestä ihan kohtuullinen. No, varmaan jos mä nyt täyskaskolla ja sillä mikä superkaskolla, että siinä on täyslunastus. Joo. Ja varmaan jos nyt lähtisi kilpailuttaa taas uudestaan, niin voisi jostain löytyä vielä halvempikin, mutta on ollut tyytyväinen nyt. Joo. Tää on ihan kohtuullinen. Joo. Sitten on verot on tietysti ainut melkein mikä on. Niin, joo, mä ostin tän Suomeen verotettuna, niin siinä oli tavallaan autovero mukana, mutta se kaveri, joka tän Suomeen toi Ruotsista aikanaan, mä oon 4. omistaja tällä autolla, niin 3. omistaja toi Ruotsista sen 2008 ja silloin oli verot 40 tonnia autovero. Joo. Ja nyt sitten kaveri verotti tämmösen Raikku, STC Car Centerin Raikku verotti tämmösen pari vuotta sitten Suomeen ja silloin oli mun mielestä joku 19 tonnia verot. Okay. Ei mikään mahdoton, koska sitten taas jos miettii 458 ja siinä on vieläkin 90 tai jopa 100 tonnia pelkät verot. Kyllä. Se on kallis Suomessa kyllä. Miten sit toi niinku vuotuinen ajoneuvovero? Sitä mä en oikeastaan muista mikä se on, mutta ei mielestäni kovin paljon. Tää ei oo koko vuosi ajossakaan, niin oisko jotain 400-500, jotain sitä Okei, joo. R-Mersussa mulla on 9 punttia se vuotuinen, niin joo. Et vuositasolla jos miettii niinku, jos vetää semmoinen yhteenvedon kustannuksista, niin niinku ajoneuvovero ja vakuutukset ja huollot, niin no se nyt totta kai se skaala on aika iso. Niin. Mutta ei puhuta mistään 10 tonnista vuodessa. Ei missään nimessä. Ei missään nimessä pieniä rahoja, mutta en mä sanoisi, että on niinku mitenkään. Ehkä moni luulee, että ne on vähän kalliimpia ylläpitää kuin ne oikeesti joo, on. Joo, voi olla näin. Mäkin ehkä luulin niin ennen kuin ostin tän. Joo. Oikeastaan Mersuihin mennyt ihan yhtä paljon ylläpitoon kuin tähänkin. Kyllä. Vapaasti hengittävä 3,6 litrainen V8. 360 se 3,6 litrainen ja 458 se on 4,5 litrainen ja se 8 siinä tarkoittaa, että 8 sylinteriä. Kyllä, se on 430 4,3 litrainen. Joo. Ja 355 taas se on 3,5 litrainen ja se vitonen siellä lopussa tarkoittaa, että 5 venttiiliä per sylinteri. Kyllä. 400 heppaa aika lailla, eikö ookin? Joo. Muistatko sä yhtään paljon tässä on vääntöä? Vääntöä mä en kyllä muista. Joo. Ota siinä vasemman puolimainen kaista. Yes.
tää siivekkeet mukana, niin Joo. musta tuntuu, että kaikki mitä mä oon ajanut, niin niissä on Niin yleensä kääntyy, joo. Niin, se vaatii vähän totuttelua myös. Tuon 100 kyltin jälkeen voi ruveta painelee. Mistä vaan nostolautaa. Anna kiertää korkeammalle. Sä voit hidasta vähän. Sit vedät ota toi kaista. Ja vedä vaan rajoittimeen asti kierrokset, niin tunnet se vääntö. Ei mennyt ihan rajoittimeen, melkein. Hyvä. Kyllä se lähtee. Joo. Monta vaihetta se on? 6. Se on niinku tavallaan tällaisissa nopeuksissa ehkä ihanteellinen lähtee 3 kiihdyttää. Mä en tiedä mikä sulla oli silmässä, kun sä kiihdytit. Mä en oo ihan varma. 3 vaan silmään, tytkä. Nyt tuli sitä fiilistä. Joo. Vaihapa pienemmälle tossa noin. Joo. Paas sinne niin, että se on 5 tonnin skiakat. Ja nyt. Tuo oli muuten poliisi. Oliko? Joo, aika siisti kyllä. Tässä motorin niinku huomaa, että Kyllä. aika hieno. Tästä pääsee siihen fiilikseen. Totta kai se radalla olisi vielä hieno. Mä en kertaakaan kattonut nopeusmittaria, kun lujamalla ajan. Joo. Ei sitä oikein tuu kannattua. Se kierroskulkumittari on siinä enemmän silmien eessä, eikä sekin kuulee korvalla, ei sitä tarvitse katsoa. No niin, meiltä loppui tosiaan GoProsta akku, niin me lopetettiin kuvaaminen, mutta kyllä me aika hyvin saatiin koko homma purkki, et ei mitään jäänyt silleen erityisesti enää sitten sanottavaa. Pakko sanoa tässä vielä loppuun, että vähän niin kuin fiiliksi tuosta Ferrarista, niin yleisesti se oli niin kuin tosi positiivinen yllätys. Se oli paljon jotenkin kivempi auto kuin mä olisin kuvitellut. Se oli myöskin paljon mukavampi auto. Ja se yllätti niin kuin positiivisesti oikeastaan monella tapaa. Noita 360 Ferrareitakin, niin niitä alkoi nyt arvostaa ihan eri tavalla kuin itse pääsin ajaa semmoista. Mutta niin se on tosi usein, että kun ajaa jotain autoa itse, niin sit niitä autoja alkaa vasta arvostaa paljon enemmän. Villelle myös tosi iso kiitos. Villen kanssa oli tosi kiva tehdä videoa. Ja tosi kiva, että Ville muutenkin jakso meikäläisen kanssa hengailla tolleen muutaman tunnin. Ja oikeasti oli kiinnostunut tästä asiasta melkein yhtä paljon kuin minäkin, niin se on tosi kiva juttu huomata. Ja kiitos taas tosi paljon, kun katsoitte tämän videon. Kommentoikaa taas alas, mitä mieltä olitte. Kommentoikaa alas, ootteko te itse ajanut jotain Ferraria joskus, tai jos ette ole itse ajanut, niin ootteko ollut jonkun Ferrarin kyydissä. Muistakaa laittaa peukku ylös taas, ja muistakaa tilaa mun kanava, niin pysytte aina ajan tasalla, kun mä laitan uuden videon. Kiitos tosi paljon, kun katsoitte, ja nähdään taas ensi kerralla. Moi moi!